Terve kaikille, mun nimi on Ulla Rissanen ja tuun tuolta Oulun kaupungista. Oulun kaupunki on reilut 200 000 asukasta ja meillä on todella lapsirikas väestö, monipuolinen palvelutarjonta varhaiskasvatuksessa. Ja meillä löytyy semmoisiakin palvelumuotoja kuin esimerkiksi perhepäivähoito, jota Sannaa mä en ole kuullut vielä tänä päivänä kertaakaan täällä sanottuna. Avoin varhaiskasvatus, joka on meillä ollut niin kuin hyvin tämmöisenä voimakkaana laajenevana palveluna. Ja samalla kerron, tai yrittänyt ottaa tässä huomioon Oulun kaupungin lisäksi myös vähän tämmöistä pohjoista ulottuvuutta ja tuommoista haja-asutusalueiden ulottuvuutta. Mulla enempi on kysymyksiä ja sitten ehkä semmoisia muutamia iloisia asioita ja pohdittavaksi asioita. Eli niin kuin tässä monissa puheenvuoroissa on tullut esille, niin aivan mahtavaa on tuo lapsen oikeus, oppiminen ja sen korostaminen. Ja jatkuvuus siitä, että varhaiskasvatusjärjestelmä, perusopetus, toinen aste, yliopisto ja niin edelleen. Ja minulla on tullut sellainen tunne ja pieni väitekin tässä, että ehkä tuolla niin kuin kunnissa ollaan jollakin tavalla pitemmällä näissä jatkuvuusasioissa, kun täällä puheenvuoroissa on tullut esille. Näyttäytyykö se sitten niille asiakkaille, varsinkaan niille perheille, niin siinä meillä on varmasti oppimista. Ja varhaiskasvatuksen arvo sinällänsä, se on aivan huippua, että se on nostettu. Itse huomaan, kun monissa eri paikoissa käy, niin nykyään kaikki aloittavat, että varhaiskasvatus, perusopetus ja niin edelleen. Tätä ei esimerkiksi tapahtunut 2 vuotta sitten vielä. Ja tosi hienoa asia on, että meillä on tätä sisällöllistä ohjausta nyt näillä varhaiskasvatuksen perusteilla. Ja tuo oli tänä päivänä, mikä tuli tämä laatu- ja vaikuttavuuden indikaattoriasiat. Oikein semmoinen odotettu asia kuntiin. Että tässäkin asiassa niin kuin vuosikausia on tehty kunnissa työtä siihen, että millä tavalla me saataisiin laatu näkyväksi, vaikuttavuus näkyväksi. Kaikki yli 400 kuntaa on varmaan niin kuin jollakin pienellä porukalla tai omassa kunnassansa miettineet sitä. Miettineet niitä mittareita, niitä indikaattoreita ja tässä niin kuin todella odotetaan sitä asiaa tuonne yhteistä tahtoa. No sitten, mitä pohdittavaa minulla on itsellä pitkä kokemus, yli 40 vuotta tehnyt varhaiskasvatuksen piirissä työtä ja huolestuttavaa on vähän tämä kuntien eriytyminen nykyään omille poluille. Ja miten tätä kansallista ohjausta, tätä palvelujärjestelmän näkökulmasta tuodaan? Ehkä sanotaan, että viimeisen 10 vuoden aikana tämä kuntien eriytyminen on lähtenyt niin kuin menemään pitemmälle. On kuntia, jolle tämä on imagollinen asia, varhaiskasvatus. On kuntia, kun täällä on tullut esille, että jolla on taloudellisia vaikeuksia, on säästökuureja ja niin edelleen ja niin edelleen. Toteutuuko siinä se lapsen tasa-arvoinen oikeus? Sitä on kysytty jo monneen kertaan. Sitten tämmöiset asiat, maaseutu, kaupunkiseutu, on aivan erilaista. Meillä on kuntia, joissa on yhtä ainutta lastentarhaopettajaa. Sitten meillä on kuntia, joissa on melkein 40% lastentarhaopettajaa esimerkiksi. Etelä-pohjoinen akseli. Pohjoisessa me ollaan onnellisemmassa asemassa siinä, että meillä on henkilöstösaatavuus huomattavasti parempaa kuin täällä Etelä, varsinkin tässä pääkaupunkiseudulla. Meillä on vielä hakijoita, me ollaan haluttuja työnantajia ja ihmiset haluavat kiinnittyä ja sitoutua sinne varhaiskasvatusyksiköihin. Isot kaupungit, pienet kaupungit. Mitä sen jälkeen, kun sieltä ne hyvinvointipalvelut, sosiaali- ja terveyspalvelut siirtyy sinne maakuntaan, mitä jää johonkin 1 000 asukkaan tai 700 asukkaan kuntaan? Onko siellä yhtään niin kuin varhaiskasvatuksen ammattilaista? Kuka sitä johtaa? Kuka tuo sen varhaiskasvatuksen sinne keskusteluun? Ja tuo kuntien erilaiset ratkaisut, kun tämä on ollut tämmöistä vapaata, olemme saaneet tehdä. Kuntia on ehkä ja nykyisilläkin ratkaisulla sinne
vahvistetaankin sitä, että kunta voi itse päättää. Ja kunnat haluavat päättää juuri nämä yksityisen asteet, kotihoidon asteet, kotihoidon tukeminen, millä tavalla, kaikkia tämmöisiä asioita. Niin on niin monta palvelujärjestelmää. Asiakasmaksutkin on hyvin niin kuin laajasta. Jos muutat 5 kilometriä kunnasta toiseen, niin on aivan erilainen järjestelmä. Sitten tämä perhepäivähoito. Meillä, niin kuin mä sanoin, meillä on kuntia, joissa on perhepäivähoito. Siitä ei niin kuin näissä puheissa ole kovinkaan monta kertaa sanottu mitään. Ja tuo maksujärjestelmät tuossa vielä erikseen, perheiden niin kuin taloudellinen tilanne. Ja nyt meitä houkutellaan kuntia, että lähtekää kokeilemaan tätä maksutonta 5-vuotiaiden osa-aikaista. Tosi hieno asia, aivan mahtava asia. Mä oon niin kuin jes, huippujuttu. Mutta mites se rahoitetaan? Mitkä on ne perusteet, millä sitten valitaan ne kunnat, kuka pääsee? Pääseekö ne, jotta ei ole eniten volyymia vai vähiten osallistumisastetta? Pääseekö köyhimmät kunnat, jotka ehkä tarvisikin sitä rahaa? Mielenkiintoisia kysymyksiä. Ja sitten tämä laadun ja vaikuttavuuden esille tulo. Se on tosi hieno asia. Me tarvitaan sitä. Me tarvitaan sen työn näkyväksi tekemistä sekä niin kuin sen laadun, mutta sen vaikuttavuuden. Tässä pikkusen niin kuin itselle särähtää korvaan, kun ainakin Oulun kaupungissa niin pitkästi puhutaan tästä lapsen polusta, sieltä varhaiskasvatuksesta niin kuin eteenpäin, niin myöskin ne laaduarvioinnin kysymykset tällä hetkellä puhutaan koko lapsuusakselilla tai koko perhepalveluakselilla. Jos me suppeasti katsotaan vain varhaiskasvatuksen asiaa, niin mitä sitten tapahtuu? Sitä voi miettiä. Ja varmasti niin kuin näitä asioita on mietitty. Minä itselle ei ole vaan ne selkeitä, että halusin nostaa ne tähän. Ja sitten kyllä minua huolestuttaa. Oulun kaupunki on kuitenkin aika vauras kunta, mä pidän, mutta kyllä meilläkin on rahasta pulaa. Niin sitä mä mietin, että miten meillä riittää niin kuin rahat tähän. Lapsiin kannattaa panostaa ja mutta onko se joltakin pois? Et miten me niinku saadaan taklattua tämä, että ne rahat riittää? Aika näillä monilla toimilla on se ajatus ja niinku on hyvä asia, että lasten osallisuusaste siellä kasvaa, mutta mistä me saadaan investointia? Kun kaupunki alkaa investoida, on vähintään 5 vuotta siitä, kun päätetään, että tähän tarvitaan uusi päiväkoti. Ainakin 5 vuotta menee siihen, ennen kuin se pytinki on pystyssä. Miten me saadaan niin kuin tämä investointitarve tyydytettyä? Käykö niin, että ketterät yksityiset toimijat tulee ja taklaa tämän kasvu? Se on hyvin semmoinen relevantti kysymys. Miten kasvu hallitaan? Ja miten sitten se henkilöstökysymys siinä hallitaan? Ja meillä on tälläkin hetkellä kaikissa kunnissa varmasti näitä sisäilmaongelmia. Käykö niin, että ne jää korjaamatta, jos me joudutaan niin kuin sitä laajenevaa palveluntarvetta? Pääseekö kaikki lapset hyvin nykyaikaisiin oppimisympäristöihin? Ja juuri tämä osaamiset, miten saadaan se osaaminen varmistettua koko Suomen alueella. Tässä kohti tosi arvokas tuo äskeinen esitys tuosta juuri tämä osaamisen lisääntyminen ja osaamisen varmistaminen koko työuran aikana. Mä oon 70-luvun puolivälissä itse valmistunut ja mä ajattelen, että niitä kymmeniä ja satoja ja tuhansia tunteja, mitä on tarvinnut istua, jotta edes jollakin tavalla on saanut piettyä sen niin kuin osaamisen sillä tasolla, mitä vaatii, niin kyetäänkö me varmistaa, onko meillä sellaiset järjestelmät, että me saadaan piettyä kirjaa siitä, että me pysytään tässä ajassa. Ja mä puhun uudesta pedagogiikasta tämän VASUn jälkeen. Meillä on tullut tosi monia asioita,
mitkä haastaa meitä niin kuin uusiin pedagogisiin asioihin, niin että myöskin ne lastenhoitajat, myöskin ne sosionomit, myöskin ne lastentarhaopettajat, niin kuin, että arvioijan pietää se koulutus niin korkealla tasolla, että kaikki niin kuin kykenee tuohon vastaamaan. Mutta siitäkin on niin kuin tehty suosituksia, onko ne toteutunut ja niin edelleen. Se on, tuossa tuli äskeisessä esityksessä hyvin. Tämmöisillä kysymyksillä ja tämmöisillä kommenteilla tätä päivää on seuraa. Kiitoksia. Ulla, tuletko tänne istumaan?